in a hurry to save the planet. Mä oon 10 vuotta yrittänyt Euroopassa saada tätä läpi. Sitten kun mä menen tonne, niin kestää kuukauden, ne panee ensimmäisen käyntiin. Tähän tulisi noin 20 000 ihmisen kaupunki, 10 innovaatiokeskusta, joissa kehitettäisiin puhdasta tekniikkaa. 这个什么事情都就工作呀、生活呀非常之被动的这种人去醒悟过，这是不可能的。他们说，哎呀，环境要自下而上，我说错的。有3点吸引：第一是最快，第二是最高。第一最快，第二最高，全世界最节能的建筑。 Tuntuu äärettömän pahalta ja ilmeisesti sille ei oikein voi tehdä mitään. Are you understand? Are you understand? No. No. 是可见战士，是可见战士。我就这样强调，拯救地球，拯救人类。所以我后面这2句话，大家说的太满了，不是大家，大概有2、3个人跟我说过这个话。